Ja hälytyskeskuksesta tuli soitto ja mennään kattoo mikä tilanne. Saatiin hälytyskeskuksesta ilmoitus asiattomasta tapauksesta, joka oli eräällä kotipihalla ja lähdettiin katsomaan, mistä siellä on kyse. Tarvittiin mennä ohi. Joo, käännäpä takaisin päin. Tää oli kans ihan tämmönen peruskeissi, että... Varmaan toi seuraava tossa, minkä ohi ajettiin. Joo, kyllä. No, hyvä työpari, siihen voi aina luottaa. Katos, siinä on komeen navetan laittanut naapuri. Huumorikin löytyy tarvittaessa. 2 lehmän navetti. Ja se moetaan siitäkin, kun viisaa toisen aamulla. Lähdetään tästä katsomaan jotain. Jaha. Joo. Tämmönen. Jätä pikkusen tänne toimmas, niin mennään kävelemään paikalle. Joo, tässä mä pistän tuohon puun juureen, niin tähän näin saadaan vähän. Mennään katsomaan. Minähän se on hoitanut nämä puhumiset. Se on sitten Pekka kun painii. Katsotko sä sen puskan sieltä? Joo. Tänne ne yleensä jää. Jaha, siellä ollaan hyvissä tunnelmissa. Toi se on. Mennään. Terve. Poliisista päivää. Oli kyseessä aika veltto kaveri jo. Tässä on poliisi. Ootteko te hereillä? Alkoholilla on yleensä jonkun verran osuutta asiaan. Do you speak English? Kuuleksä? Herätys! Ois aika pikkuhiljaa nousta jo. Ei, tää on ihan tunnoton tää kaveri kyllä. Hei, koitetaan heräillä! Siinä jouduttiin aika moneen kertaan toistamaan nämä kysymykset ennen kuin saatiin minkäännäköistä kontaktia. Ollut varmaan pitemmän aikaa siinä jo. Muitakin loppukesän asiakkaita sitten sattui olemaan samassa pihapiirissä, niin Pysykää kauempana! niitäkin jouduttiin sitten vähän rauhoittelemaan siinä, että... Mä tuun ihan kohta jututtamaan. Tässä ei ole mitään nähtävää nyt. Kyllä me tehdään tässä nyt sillä lailla, että jos ette tästä omin voimin pääse, niin me kyllä sitten tarvittaessa autetaan. Että nyt on viimeinen hetki lähteä. Ja Antti meillä yleensä käskytyksen hoitaa ihan hyvin, että... Mä kokeilen, tuntuuko sillä pulssi. Poliisi puhuttaa tässä. Poliisi kokeilee. Noniin. Onko? Takalaiton kun tehdään, niin Pekka puuttuu peliin. Ota vaan sieltä. Hei. No joskus käy sitten niin, että ei ihan järkipuhe tehoa, niin... Joskus joutuu ottamaan vähän niskalenkkiä. No hienoa työtä. Ota kiinni, käsi! Pekalla on ohjat aika tiukasti käsissä. Että... On ennenkin käyty näitä hoitelemassa täällä. Että... Pekka hoitaa. Rauha. Mutta ei, me pyritään sitten ihan asiallisesti hoitamaan tilanteet ja... Kyllä se loppukesä on aina tällaista. Siellä on ne vihoviimeiset Matti Myöhäiset, jotka ei oikein ole ymmärtänyt tätä syksyn tuloa. Yes. No niin. Sellainen tapaus taas oikein. Mut saatiin kaveri varastoon. Joo. Joo, käydäs hakee vielä muutamat yhteystiedot tuolta noin. Joo. Saadaan homma pakettiin. Puhelin tallella. Ai niin jälkeen. Joo, nää on näin. Meni painikseni.